Meillä on muuten erilainen tyyli. Niin on. Ihan selkeästi. Koska mä huomasin, että sä lähdet viemään sitä niin tässä. Kun mä haluan kunnon kilinät. Aa. Sillä ei ole niin mitään tekemistä hämmentämisen kanssa, vaan niin mulle tärkeämpi on tullut siitä kilinasta. Sillä ei ole mitään tekemistä hämmentämisen kanssa, mutta mä uskon, että jokainen katsoja on hyvin hämmentynyt. Mutta siinä mielessä se on osunut. Tervetuloa jälleen yhden Metsälampi-jakson pariin. Lämpimästi tervetuloa. Tervetuloa, rakas Karoliina Pertunmaan mökillemme jälleen kerran. Kiitos Jussi, ihana rakas. Täällä. Kiitos. Mikäs meillä on tänään aiheena, mistä käsin me tarkastellaan elämää ja ihmiskuntaa? Joo, meillä on tänään aiheena, mä koen, että tosi kiehtova. Ja semmoinen aihe, mikä jotakin kautta jollakin tavalla koskettaa ihan jokaista ihmistä. Kyllä. Me puhutaan uskonnoista. Totta. Se on laaja alue, ja niin kuin sanoit, se koskettaa ihan jokaista ihmistä. Oli johonkin uskonnolliseen ryhmittymään liitoksissa tai ei. Se on ehkä muokannut meidän yhteiskuntaa ja elämäntyyliä läpi historian ehkä enemmän kuin mikään muu. Joo, ja sitten mä ajattelen, että mitä niin kuin enemmän tässä on vuosia kulunut ja ikää on tullut, niin se on alkanut hahmottumaan tosi laajasti, että kuinka paljon uskonto muokkaa vaikka meidän kulttuuria, sellaista, mitä me ajatellaan, pidetään itsestäänselvyytenä, mutta siellä on niin kuin pohja vireänä, se on tullut niistä niin kuin uskontojen kautta. Ja musta mä koen, että uskonnot on vähän semmoinen aihe myös, mikä harvan ihmisen jättää täysin niin kuin kylmäksi. Että se osuu meissä ne osuu meissä merkityksellisiin kohtiin. Joo. Uskonnot on jättänyt paljon ihmisiä kylmäksi siinä määrin, että valtava määrä ihmisiä on tapettu läpi historian uskontojen varjolla. Ja uskontojen niin kuin siivellä on tehty paljon myös hyvää, massiivisesti myös hyvin tuhoisaa. Kyllä. Ja se mikä niinku, miten mä jotenkin sanon sen tähän alkuun. Ihan alkuun jo jotenkin sen, että mä koen, että niinku, että varmasti yhdessäkään uskonnossa sinänsä ei ole mitään vikaa, mutta me ihmisinä hyvin varhain, on se mikä tahansa, yhdistysjärjestö, joku missä ihmiset kokoontuu yhteen ja siihen muodostuu joku ideologia, niin ihminen alkaa käyttää sitä jollakin tavalla vallan välineenä. Se on ihan totta. Sekä oikeutuksena tehdä kyseenalaisia asioita, jos se tehdään uskonnon varjolla. Niin kuin sanottu, niin uskonnossa, niin kuin kaikessa, näyttäytyy ihmiskunnan kaikki spektrit. Se ydinsanoma niin kuin joka ikisessä uskonnossa, alkuperäiskulttuurissa on tismalleen sama. Kyllä. Ja se on mun mielestä niin paradoksaalista, kun uskontoja tarkastelee, että se yhdistävä tekijä kaikessa on ymmärrys ykseydestä. Ja siltikin uskonnot rajaa ihmisiä eri ryhmiin, luoden erillisyyttä ja erillisyyden harhaa ja antamalla sellaisen ajatuksen, että tämä uskonto on nyt se ainoa oikea ja muut on vääriä tai pahoja, näin niin kuin pelkistetysti. Ja varsinkin mitä niin kuin pidemmälle historiaan mennään, niin sitä niin kuin selkeämmin se on näkynyt, missä on ihan tapettu niin kuin väärä uskoisia. Toki sitä tehdään tänä päivänäkin. Mutta... Joo. Ja toinen, mä en tiedä yhtään uskontoa, missä niin kuin rakkauden sanoma ei olisi jollakin tavalla tosi merkityksellisessä ja isossa roolissa. Kyllä. Ja sitten se, mikä tekee hämmentävän, että siinä rakkaus laitetaan ikään kuin todella pieneen rooliin, kun ihminen sanoo,
että tämä on ainut oikea tapa rakastaa. Kyllä. Kuulumalla tähän järjestöön, kuulumalla tähän ryhmittymään, kuulumalla tähän uskontoon, niin me samaan aikaan, mä ajattelen, että joku voi kutsua rakkautta Jumalaksi myös. Se on sama asia. Niin me asetetaan Jumala todella mitättömään pieneen rooliin. Että ikään kuin Jumala olisi niin pieni tai rakkaus olisi niin pieni, että se sanoisi, että vain tämä pieni ryhmä kuuluu tämän rakkauden piiriin. Kyllä. Ja se tekee siitä tosi hämmentävää. Se kuvastaa mun mielestä hienosti ihmismielen toimintaa. Ja mun mielestä niin kuin uskonnot on ihmismielen, niin kuin, se on heijastuma ihmismielestä. Se on niin kuin siellä on semmoinen syvä totuus, joka on tuotu ihmismielen tasolle. Ja ihmismielen ominaisuus on nimenomaan, yksi ominaisuus on tarjota meille kokemus erillisyyden harhasta, jolloin se ei pysty semmoisia käsitteitä kuin ykseys, Jumala, ikuisuus, ajattomuus. Tämmöisiä käsitteitä edes niin kuin käsittämään ikinä ihmismieli. Ja eri uskonnoissa tosiaan se pohjaydin sanoma on aina sama ykseys, mutta itse se sit toiminta eri uskonnoissa ja niin kuin eri ryhmittymissä niin ei korreloi laisinkaan sen ykseyden kanssa, vaan täysin päinvastoin. Joka on niin kuin paradoksaalista. Mulla on ollut aina. Joo, on me ja sitten on noin muut. Just. Ja tämä sama tapahtuu, se ei ole niinku pelkästään musta niinku uskonto nimellä kulkevissa, vaan tämä sama tapahtuu myös niinku niin sanotuissa henkisissä piireissä. Ei ne eroa oikeastaan uskonnoista millään tavalla. New Age on uskonto siinä, missä mihin tahansa ideologiaan, kun sä ripustat sun identiteetin ja sä teet sen päätöksen, että tämä on nyt se oikea ja muut on vääriä, niin sä oot tietyllä tavalla jo siitä kauniista ydinsanomasta hakoteilla. Ja se, mitä sä joudut tuossa tekemään, mä väitän, että jokainen, joka on vahvasti jonkun ideologian edustaja, joutuu kertomaan itselleen jotain todella isoa tarinaa. Kyllä. Pystyäkseen pysymään siinä. Kyllä. Joka tarkoittaa myös sitä, että sä pysyt vahvasti mielenrakenteissa. Kyllä. Ja se, mikä on myös niin kuin mun mielestä hauskaa uskonnoissa, on se, että eri niin kuin lahkot ja lohkot ja erilaiset uskonnot tietyllä tavalla näkee vääräuskoisuuden ja sen hulluuden ja järjettömyyden niin kuin muissa lahkoissa ja muissa uskonnoissa, mutta ei ikinä itsessään, joka on jälleen kerran heijastus ihmismielestä, tosi selkeä heijastus ihmismielestä. Joo, kyllä. Se on aika kiehtovaa. On. Koska mä koen, että siinä missä niin kuin valtio ja niin kuin meidän maailma ylipäätänsä, uskonnot ja valtio, mutta ne heijastaa meille jotain aina, ulkoinen maailma. Ja ne on semmoisia tosi kirkkaita heijastuksia ihmismielen tarpeesta, epätoivoisesta tarpeesta olla oikeassa. Kyllä. Mun nousee, mä haluaisin kuulla, Jussi, minkälainen sun polku, niin joillakin sanoilla sitä, että minkälainen sun polku on ollut. Onko joku uskonto ollut joskus jotenkin sun elämässä merkityksellä? Onko sä pohtinut niitä asioita sun polun varrella? Tai siis totta kai oot, mutta tavallaan siitä niin kuin uskonnollisesta näkökulmasta. No mä oon syntynyt Suomeen ja täällä se on ollut niin kuin semmoinen vallitseva uskonto on ollut kristinusko. Mä oon käynyt rippileirin. Ja itse asiassa rippileiri itsessään oli mulle tosi upea kokemus. Joo. Ja se oli mulle semmoinen ensimmäinen. Muuten niin kuin nuo kirkkomenot ja kaikki muut tällaiset on ollut niin kuin pakkopullaa. Niin kuin meidän yhteiskunnassa sen ikäisille lapsille melkein kaikki on pakkopullaa, koska se on rakennettu niin, että sun pitää nyt mennä vaikka koulun kanssa kirkkoon tai mitä tahansa. Mutta rippileiri oli mulle tosi ihana kokemus, jossa mä muun muassa koin mun ensirakkauden maagisella tavalla. Rakkaita terveisiä Lotalle, jos sattuu katsomaan. Mutta siellä oli sellainen, se oli mulle niin kuin poikkeuksellista, semmoista, että me pysähdyttiin illalla keskustelemaan. Ja
tapahtui se sitten sen niin kuin kristinuskon alla, tai sille ei oikeastaan ollut mulle väliä, mutta se, että me oltiin siellä, siinä oli jotain semmoista niin kuin harrasta ja pyhää. Jollain tavalla, että me niin kuin, se oli ensimmäisiä semmoisia kokemuksia, kun mä muistan, että vähän kovemmatkin pojat niin kuin uskalsi puhua ja jopa liikuttu jostain asioista. Ja totta kai me silti tehtiin kepposia sielläkin ja mä kävin salaa tyttöjen puolelta hakeen yöllä Lotan lammelle souteleen tähdenlentoja. Se oli oikeasti kuin jostain elokuvasta. Et niin kuin, joo, siinä mielessä niin kuin tuommoisilla asioilla on potentiaalia tuoda ihmisiä yhteen ja pysäyttää ihmisiä miettimään. Se, missä kohtaa mun mielestä niin kuin mennään siitä itse ydinsanomasta aina vikaan, on sitten, kun me aletaan ottaa sokeasti ulkoapäin totuuksia ja tekee niistä meidän omia totuuksia ja niin kuin puolustaa niitä. Se on kaikkien sotien taustalla. Ja se on niin kuin uskonnoissa hyvin voimakas piirre. Koska mä koen, että esimerkiksi Jeesus on varmaan ollut yksi väärin ymmärrettyimpiä hahmoja ihmishistoriassa, jonka niin kuin syvin viesti oli, että sinä olet rakkaus, sinä olet tie. Se on niin kuin jokaisessa. Kun hän sanoi, että minä olen rakkaus, se ei tarkoittanut, että palvokaa minua, minä olen yksin ja ainoa rakkaus, vaan se pätee kaikkiin. Ja se on se isoin niin kuin väärin tulkinta, mitä on tehty, josta niin kuin on lähtenyt ehkä kehkeytyyn tämä tämmöinen erillistävä uskontojen kulttuuri. Se yhdistää niitä ihmisiä, jotka siinä on. Mutta jättää muut ulkopuolelle. Just. Ja se tarkoittaa aina isommassa mittakaavassa sotaa, tavalla tai toisella. Kyllä. Joka me voidaan nähdä, kun me katsotaan. Taistelun ja puolustuksen energiaa. Kyllä. Entäs itsellä? Joo, mä aloin pohtia noita asioita ihan hirveän pienenä. Joo. Mä olin jotenkin niin kuin... Se oli varmaan myös sitä, että mä etsin turvaa, mikä oli meidän edellinen jakso. Turvaan liittyen. Mä etsin turvaa tosi nuorena lapsena jo niin kuin eri jotenkin. Ja toki sieltä kristinuskon, koska se nyt oli se, mikä ensimmäisenä tuli. Mutta mulla on sillä lailla poikkeuksellinen ehkä lapsuus ollut, että äiti halusi, että mä näen mahdollisimman paljon erilaisia uskontoja ja vei mut erilaisiin tapahtumiin, erilaisiin kokoontumisiin. Ja jotenkin, mä ajattelen, että siellä oli taustalla, että hän toivoi, että mä näkisin sen, että mikä niitä kaikkia yhdistää ja kuulisin sen. Ja niin siinä kävikin. Ja äiti oli myös vahvasti, niin kuin, me liikuttiin paljon myös teosofisessa seurassa ja tämmöisessä niin kuin, ja sielläkin on eri ryhmittymiä ja niin kuin näin, mutta mikään ei jotenkin sulkenut pois toistaan. Mutta se, mitä mä sitten aloin tekemään hirmu nuorena, että kun me koulun kanssa vaikka oltiin kirkossa, me käytiin kyllä äidin kanssa kirkossa myös ehtoollisella ja näin, niin mä tarkkailin siellä aikuisia tosi paljon. Ja sitten tosi nuorena, siis alle 10-vuotiaana, mä totesin, että kukaan täällä ei halua olla täällä. Ja sitten tästä kypsy ajatus ja mä sit kysyin äidiltä, että voinko mä erota niin kuin kirkosta. Ja me käytiin äidin kanssa siitä iso keskustelu. Mä en osannut sitä tietenkään yhtä hyvin selittää kuin tänä päivänä, mutta mä sanoin, että tästä puuttuu jotain. Ja sitten mä olin nähnyt jossain muissa ryhmittymissä kuitenkin niin kuin sitä, että jotain, mitä he tekee siellä, tulee aika niin kuin vahvasta kohdasta. Ja sitten siellä evankelis-luterilaisessa kirkossa se oli jotenkin aika kylmää. Ja totta kai se on aina jokaisesta yksilöstä kiinni, mutta tämä oli tavallaan se, että mä etin jotain syvempää, jotain, mikä tuntuisi jossain niin kuin syvällä. Ja samaan aikaan Jeesus ei jäänyt pois mun elämästä. Et mulla oli pitkiä kausia, että joka ilta kun mä menin nukkuun, niin mä kuvittelin, että Jeesus nukkuu mun vierellä ja me käveltiin kouluun niin, että Jeesus piti mua kädestä kiinni. Mä en kuulunut kirkkoon enää siinä kohdassa.
Mutta Jeesus ei ollut kristitty. Niin moni uskontohan on ominut Niin, Jeesuksen. Kyllä. Se on meidän Jeesus. Ja mikään, mitä nimityksiä meillä on niin kuin kenellekään, minkään uskonnon tavallaan edustaja, mistä se on lähtenyt, niin ei ne itse ole olleet siihen uskontoon kuuluvia, vaan sit ihmiset on kehittänyt siihen niin kuin järjestelmän, systeemin. Kyllä. Ja irrottanut jotenkin sen niin kuin suoran yhteyden. Joo, se tarvo nostaa joku jalustalle ja palvoo häntä. Siinä on semmoinen valtavan niin kuin vastuunpako myös niin kuin, ja uhriintuminen taustalla. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Mutta sitten tietyllä tavalla niin kuin vuosien myötä ne lähti avautumaan ja syvenemään ja jotenkin niin kuin koin yhä syvemmin, että mun ei tarvitse kuulua mihinkään, vaan se on se, mikä mua kutsuu, on se yhä syvempi ja syvempi pysähtyminen. Ja aina se, että miten ne asiat konkretisoituu tähän elämään. Että jos rakkaus on jotain, minkä mä haluan mun sisällä kasvavan, niin miten se näkyy tässä konkreettisessa elämässä? Mikä on se, että se syntyy jostain tosi aidosta yhteydestä ja aidosta kohdasta käsin. Se ei ole jotain, mitä mä esitän tai esiinnyn. Jotain, mitä mä oon lukenut jostain kirjasta, että teen näin, käyttäydyn näin. Siinä ei ole kysymys käytöksestä. Ei millään tavalla. Vaan se on jotain, mikä syntyy sieltä, ei erillisyyden harrasta, vaan siitä niin kuin syvästä yhteydestä. Ja ihminenhän voi saada kokemuksen siitä vaikka niin kuin kirkossa. Ja se voi olla jopa silloin niin kuin ongelmallista, koska silloin sä liität sen siihen tarinaan, siihen ideologiaan, siihen niin kuin uskontoon. Vaikka loppujen lopuksi kyse on siitä, että sä oot pysähtynyt. Sä oot todella pysähtynyt. Sä oot avautunut. Sä oot avautunut, kyllä. Ja tapahtuu se sitten kirkossa tai temppelissä tai missä tahansa tai vaikka kesämökillä. Sillä ei ole niin kuin merkitystä, mutta me usein niin kuin rinnastetaan se aina, että pitää löytyy joku syy. Ja sitten kun sulle on koko ikäs, vaikka sanotaan kristillisissä piireissä puhuttu niin kuin Jumalasta ja Pyhästä Hengestä ja sen kosketuksesta, niin totta kai sä heti miellät sen sitten siihen tarinaan, että joo, okei, no tää on tää. Eli nämä oli oikeassa. Eli mä seuraan tätä. Mä annan mun voiman pois. Kyllä. Mä annan sen tonne ja se on ehkä se, mitä niin kuin monet uskonnot hakeekin. Ei kaikki ihmiset. Eri uskontojen sisällä on valtavasti erilaisia ihmisiä. Ja on ihmisiä, jotka aidosti haluaa lisää rakkautta niin kuin maailmaan. Ja sitten on ihmisiä myös uskonnon piirissä, jotka haluaa seuraajia ja valtaa ihan valtavasti. Mutta uskontoja on niin kuin mun mielestä tosi tervettä ja jopa tärkeitäkin niin kuin tutkia ilman semmoista, niin kuin, että sä etsit jotain oikeaa ja ainoa, vaan niin kuin, ihan vaan niin kuin tutkia. Ja sitten kun sä vaan tutkit niin, että sä et niin kuin investoi sun tarinaa, sun ideologiaa siihen, vaan vasta tutkit neutraalista paikasta erilaisia uskontoja, niin silloin sä voit havaita ensinnäkin sen syvimmän viestin kaikessa, joka on rakkaus, ykseys, joka on sama asia. Ja sit sä voit samalla myös havaita sen, kuinka niin kuin järjettömiä ja jopa mielisairaita muotoja se kaunis niin kuin syvä pohjatotuus on ottanut. Kyllä. Ihmismielen käsittelyssä. Ihan totta. Ja sitten mä ajattelen, että niin kuin, vaikka sit kuuluisikin johonkin uskontoon tai ryhmittymään tai mihin tahansa, niin ei se myöskään ole mun viesti, että nyt niin kuin kaikki erotkaa kaikesta. Kysymys on aina siitä, että mikä se sun suhde on siihen ja näet sä sieltä sen syvimmän. Kyllä. Ja toisaalta se, että luetko sä jotain kirjaa, niin kuin, jotain sääntöjä ja ohjeita niin kuin ulkoapäin. Kyllä.
mitä sä just sanoit tuossa hetki sitten. Kyllä. Niin sillä on musta merkitystä, että mikään uskonto sinänsä ei ole paha, mutta me ihmiset tehdään siitä pahaa. Kyllä. Se on se meidän niin kuin energia, mistä käsimme. Mikä tahansa asia. Millään asialla ei ole sisäänrakennettua positiivista tai negatiivista merkitystä. On se sitten vaikka puukko, jolla sä voit tappaa ihmisen pelosta käsin tai rakkaudesta käsin, vuolaa jotain kaunista sun lapselle tai rakentaa jotain kaunista. Kyllä se on aina siitä energiasta, mistä käsin. Me annetaan asioille merkitys. Elämällä ei ole sisäänrakennettua merkitystä. Me jokainen luojina annetaan sille merkitys. Ja mä itse niin kuin nuorempana havaitsin, ja vanhempana tietenkin myös, mutta se alkoi jo nuorempana, se niin kuin mikä mulla jotenkin kinnas uskonnoissa vastaan oli se, että mä näin, kun ihmiset paasas jostain, mutta juuri kukaan ei elänyt sitä niin kuin todeksi. Just tämä. Ja jos sä niin kuin Jeesuksen sanomaa kuuntelet, niin se niin kuin vimma, millä sitä puolustetaan ja tietyllä tavalla niin kuin tehdään siitä ainoa oikea totuus, on täysin se on paradoksaalista, se on niin kuin täysin päinvastoin itse sitä sanomaa kohtaan. Se niin kuin kumoaa sen. Joo. Ja sitten kuitenkin se, mitä on eniten tässä maailmassa nähnyt ja kuullut, on just tavallaan toi, että siinä tehdään se valtava erottelu. Just se, mitä Jeesus ei koskaan tehnyt. Nimenomaan. Tämä. Ja se on niin vaikea, se on ollut kaikkina näinä vuosina mulle uudestaan ja uudestaan se hämmentävä, hämmästyttävä tekijä, että kun mä katson syvästi kristittyjä ja kuuntelen, miten ne puhuu, että miten se voi olla niin kaukana siitä, mikä se on ollut se sanoma. Kyllä. Et mikä se on se kohta, missä ihminen astuu siihen taistelun ja erottelun maailmaan. Ja mä ajattelen, että se on se, että silloin sitä sanomaa ei ole sydämessä eletty todeksi. Just näin. Se on mielen tasolla. Kyllä. Se on täällä. Kyllä. Ja joku ajatus siitä, että jos mä saan kaikki muut ihmiset ymmärtämään tämän asian, niin sit mä oon hyvä. Kyllä. Ja sit mulla on rauha. Sitten mulla on rauha. Ja toisaalta niin kun mä ajattelen, että se miksi ihmiset lähtee etsimään ja löytää ja ajautuu sitten erilaisiin niin kuin ryhmittymiin ja uskontoihin, että siinäkin niin kuin pohjimmiltaan kysymys on, että ihminen etsii turvaa ja rauhaa. Täysin. Ja se on rakkautta, yhteyttä. Kyllä. Sitä kaikkea, minkä sä koet päästämällä irti siitä kaikesta etsinnästä. Ja todella pysähtymällä, kääntymällä sisään. Ja se sanoma, mikä niin kuin tosi monessa uskonnossa on jotenkin, että siellä kehotetaan niin kuin kääntymään seurakunnan puoleen ja viettämään aikaa seurakunnan niin kuin jäsenten kesken. Mä tänä päivänä itse koen jotenkin, että tämä koko maailma, ihan jokainen ihminen kuuluu, jokainen olento kuuluu siihen seurakuntaan. Jumalan seurakuntaan. Kyllä. Siitä ei ole kukaan ulkopuolinen. Tämä on se niin kuin ehkä vaikein kohta rakkauden ja ykseyden integroimisessa niin sanotusti, on se, että se ei ole rakkautta, se ei ole niin kuin jumaluutta, jos se jättää jonkun pois. Joo. Se niin kuin monille tuntuu niin raadolliselta, että miten kaikki Hitlerit ja pedofiilit ja kaikki se niin kuin pimeys. Ja Jumala pitää sisällään kaiken. Ja tullakseen niin kuin jumalaiseksi, sun on valaistava kaikki. Kaikki se pimeys, ne varjot, mitä sä näet myös niin kuin ulkomaailmassa, niin
niin sun on jossain vaiheessa elämää pysähdyttävä tarkastelemaan, mitä ne heijastaa sussa. Joo. Ja pelkästään se tarkastelu, se, että sä käännät sinne valon, riittää valaiseen sen pimeyden, jolloin se ei ole enää pimeyttä, jolloin astuu semmoinen syvempi ymmärrys, mistä kumpuaa ihmisten pahuus ja pimeys, joka on vain pelkoa, tiedostamattomuutta, erillisyyden harhaa ja siinä elämistä. Se ei ole mitään muuta. Ja silloin kun sulla tulee ymmärrys siihen, sä kykenet todelliseen rakkauteen, anteeksiantoon, ymmärrykseen. Mä oon harjoitellut tota asiaa elämäni aikana silloin, kun se ei vielä jotenkin tullut. Tai että mä huomasin, että oli hetkiä, missä mä ajauduin siitä kauemmas ja sitten oli hetkiä, milloin mä se tuntui todemmalta. Niin mä lähdin harjoittelemaan sitä niin, että mä kuvittelin, että jokaisen ihmisen sydän jollakin tasolla sykkii myös mun sydämessä. Ja mun sydän sykkii jokaisen olennon sydämessä jollain tasolla. Ja toi oli semmoinen, missä mä pääsin tutkimaan sitä, että mitä se mus herättää. Ja sitten toinen on ollut se, että kun mä oon tilanteessa, jossa on joku vaikea tunne jonkun ihmisen kanssa, ja mä katon sitä ihmistä silmiin, niin mä voin nähdä siinä toisessa ihmisessä heijastuksen itsestäni. Ja toi on ollut mulle sellainen ihan supervoimakas harjoitus. Ja nytkin kun mä edes sanon sen, niin mulla nousee liikutus. Joo. Koska se menee johonkin sellaiseen kohtaan, missä sen se voi ohittaa täysin, ihmismielen. Kyllä, missä voi täysin aistia ja tuntee jonkun niin syvän rakkauden, Kyllä. mikä on sitä ykseyttä, yhteyttä. Kyllä. Ja se muuttaa joka kerta sen asetelman, sen mun suhteen siihen tilanteeseen, mikä on ratkaisevaa. Joo. Joka aina vaikuttaa myös totta kai siihen toiseen, koska me ollaan äärimmäisen herkkiä aistimaan se hetki, kun toinen astuu taistelusta ulos. Kyllä. Joo. Vielä niin kuin palaten ajassa hieman taaksepäin omaan niin kuin uskonnon, mitä uskonto on mulle Joo. merkinnyt. Mä muistan myös sen, minkä takia milloin niin kuin uskonnosta on tullut mulle semmoinen negatiivinen asia oli, koska se oli koulussa pakko. Se oli pakko opiskella yhtä uskontoa. Ja sitten miten, kun mä oon paljon reissannut ympäri maailmaa ja niin kuin vieraillut maissa, missä valtauskonnot on ihan erejä ja huomannut, että se ihmisten rakkauden kaipuu ja yhteyden kaipuu, rauhan kaipuu on aivan tismalleen sama. Ja ne tietyllä tavalla ne asiat, joilla me puolustetaan meidän uskontoa, on ihan samoja joka puolella maailmaa. Ihmisillä on, siellä on, jokaisessa uskonnossa on ihmisiä, jotka elää rakkaudesta käsin toisia kohtaan, jotka avaa sylinsä ja ovensa mistään uskonnosta tai muista leimoista huolimatta. Ja sitten on ihmisiä, jotka haluaa valtaa ja joita ajaa oikeassa olemisen tarve ja niin kuin mieli voimakkaasti. Jossa uskonto on egon palveluksessa. Just näin. Ja mä oon tavannut ihania rakastavia ihmisiä, jotka toimii vaikka pastoreina. Ja mä oon myös tavannut todella itsetuhoisia ihmisiä, jotka selvästi hakee vain huomioon ja valtaa ja seuraajia ja kontrollia ihan samojen uskontojen parissa. Että se itse, että joku edustaa jotain uskontoa, ei kerro ihmisestä yhtään mitään. Täsmälleen, joo. Ja toi pätee niin kuin laajemminkin meidän ihmiskuntaan. Me aika usein ajatellaan, että joku on tietynlainen, kun se on lääkäri tai se on opettaja tai se on poliisi tai se on pastori tai mitä tahansa muuta. Mä oon onneksi nähnyt kaikista näistä monet eri puolet ja tiedän, että se ei kerro ihmisestä mitään. Se, mikä kertoo ihmisestä kaiken, on se, miten ihminen kohtaa
toisen ihmisen? Pystyykö se kohtaan toisen ihmisen ilman mitään näitä rooleja ja leimoja, ja vaan puhtaasti läsnäololla, eli rakastaen. Se kertoo ihmisestä kai. Miten ihminen suhtautuu viholliseensa? Toiseen ihmiseen, jolla on täysin erilaiset näkemykset ja uskomukset ja elämänkokemukset. Kykenet sä avautumaan sellaiselle ihmiselle ja ajattelet, että sä voit oppia siltä jotain, vaikka koet sä sen uhkana. Ihmisenä, joka uhkaa sun olemassa olevaa maailmankuvaa, jota sä raivokkaasti oot valmis puolustaa. Kyllä. Ja siksi niin kuin on musta tarpeen just korostaa, että tämä keskustelu ei ole puhe uskontoja vastaan. Ei. Tai yhtään mitään vastaan, vaan just vaan niin kuin sille hereillä olemiselle, että jokainen voi itsessään tutkia sitä, että mistä mikin niin kuin kumpuaa, mitä siellä on taustalla. Elääkö mä todeksi näitä asioita, mistä mä esimerkiksi puhun? Kyllä. Ja siitä tarpeesta vaikka käännyttää toisia ihmisiä. Mikä on se tarve, mikä on se kuvitelma, että meillä ensinnäkään olisi mitään oikeutta koskaan puuttua kenenkään toisen vapaaseen tahtoon. Sehän kumpuaa aina pelosta se, että sä pyrit hallitsemaan ja kontrolloimaan sun ulkoista maailmaa, muita ihmisiä. Ja silloin siellä on taustalla aina syvä pelko ja epävarmuus. Aina. Joo, kyllä. Ja tämä sama näkyy myös niin kuin tosi selvästi politiikan maailmassa. Se on mulle yksi räikeimpiä esimerkkejä semmoisesta niin kuin mieleen samaistumisen heijastuksesta on poliittinen maailma, jossa niin kuin lauma aikuisia ihmisiä tietyllä tavalla niin kuin puolustaa sitä omaa puoluetta. Jos sä vaihdat puolueen sanaksi uskonto. Niin, siinä on täsmälleen sama kuvio. Aivan tismalleen sama kuvio, samat sodat. Ja se on, mä nostan hattua ja lähetän kiitosta jokaiselle ihmiselle, joka niin kuin näkee sen hulluuden läpi, jonka parissa meidän yhteiskunta elää. Ja jotka näkee, että se ratkaisu ei voi olla joku oikea puolue tai oikea presidentti tai oikea uskonto, oikea pastori, vaan että ratkaisu rauhanomaiseen rakkaudesta kumpuavaan maailmaan on se, että me oikeasti sulaudutaan, tullaan kaikki yhteen. Et ykseydessä ei ole kyse siitä, että me tullaan homogeenisiksi, samanlaisiksi. Sitä ei ole rakkaus eli ykseys, vaan ykseys kunnioittaa sitä valtavaa diversiteettiä, mikä meidän täällä maapallolla on, ja antaa kaikkien kukkien kukkia. Ja siitä syntyy rauha, kun ihminen saa olla, mitä se haluaa. Just näin. Ja toi ei ole mahdollista, jos me ei pystytä tosi syvälle pysähtymään kaikkien omien puoliemme. Tästä se lähtee. Koska mä ajattelen, että se mistä paljon puhutaan just niin kuin varjominästä ja varjopuolista omassa itsessä, niin jos me pystytään katsomaan maailmaa tonne hyväksyvällä, rakastavalla katseella, niin siinä on jo yksi niin kuin iso, mistä sä tiedät, kuinka syvälle sä oot pystynyt katsoa omia varjojasi. Täysin. Koska se, mikä tuolla heijastuu, on heijastus täältä. Täysin. Ja siksi me eletään aika erilaisissa todellisuuksissa, riippuen siitä, kuinka syvälle me ollaan pysähdytty itsemme äärelle. Täysin. Mä joskus kommentoin jonkun poliitikon puhetta, josta monet ihmiset oli niin kuin haltioissaan ja hullaantuneena. Mä joskus, tästä on vuosia aikaa, mä kommentoin sitä, että se tuntui niin kuin mulle hyvin niin kuin epäaidolta. Ja sitten pointtasin jotain, mikä havainnollisti sitä, että hän puhuu jotain, mitä hän ei elänyt todeksi. Ja sitten joku kysyi multa, että onko mä noin kyyninen? Ja mä sanoin vaan siihen silloin, että ei. Että mä oon katsonut oman valheiden läpi, oman paskan puhumisen läpi niin selvästi, että mä näen sen, kun sitä tapahtuu muualla. Mulla ei sitä tarvetta tuomita, mutta mä näen sen. Ja se johtuu vain ja ainoastaan siitä, että mä oon katsonut
oman paskan puhumisen läpi, oman tarpeen saada ihmisiä ihailemaan mua. Mä oon katsonut sen tarpeen läpi, uskaltanut katsoa, päästä siitä irti, jonka jälkeen sä näet sen aina, kun sitä tapahtuu. Kyllä, ja tämä on musta niin kuin sille humoristista, koska sillä hetkellä, kun tässä maailmassa riittävän moni ihminen on katsonut oman paskan puhumisen läpi, niin ne rakenteet, mitkä tällä hetkellä vaikka meidän politiikassa on, niin tipahtaa tasan sillä hetkellä alas. Niillä ei ole enää mitään voimaa eikä valtaa. Mutta niin kauan kun ne on pystyssä, niin se tarkoittaa, siinä on kysymys jokaisesta meistä ihmisestä henkilökohtaisesti, ei siitä, mitä tuolla tapahtuu. Se on just näin. Se on tismalleen näin. Ja niin kauan kun me etitään epätoivoisesti oikeaa uskontoa tai oikeaa puoluetta tai totuutta, rakkautta, rauhaa itsemme ulkopuolelta, niin me jossain määrin enemmän tai vähemmän luodaan kärsimystä ja resistanssia ja sotaa siinä, missä se hetki, kun me uskalletaan päättää se, lopettaa se etsintämatka ja oikeasti pysähtyä rehellisesti oman itsemme ääreen. Kyllä, se taistelu, että mä koitan muuttaa tämän maailman just oikeanlaiseksi. Se luo vaan lisää taistelua, lisää sotaa. Siinä, missä rauhaisa ihminen on havainnut nämä tarpeet itsessään ja päästänyt niistä irti. Ja mä uskon, että me eletään voimakkaassa ajassa siinä myöten, että yhä useampi ihminen munkin retriiteillä tulee on valmiita pysähtymään. Joo. Ja se on tosi kaunista. Ja se on tosi rohkeeta. Ja mä kunnioitan valtavasti jokaista ihmistä, joka uskaltaa kyseenalaistaa itsensä ja oman tarinan. Se on. Ja niin kuin havaita rehellisesti, tuomitsematta omia niin kuin valheita ja tarinoita, koska se on kuitenkin se ainoa mahdollinen polku jumaluuteen, eli rakkauteen, eli ykseyteen. Kyllä. Se ei voi tulla mistään ulkoapäin. Ja se on musta se tärkein ydin, minkä voi sanoa. Kyllä. Kyllä, ja toi on niin kuin, mä näen, että jos leikkii sanoilla, että upein käännytys maailmassa on se, kun sä käännyt. Wow. Yes. Käännyt Love it. sisäänpäin ja tutkimaan ja nostamaan pinnalle ja rakkauden katseella havaitsemaan ne omat tarinat ja omat valheet ja omat pelot. Niin, ne on äärimmäisen inhimilliset syyt. Mutta siinä päivänä, kun me aletaan näkemään niitä, niin sieltä hiljalleen syntyy syvää rauhaa. Just näin. Tutki kaikkia uskontoja avoimin mielin. Tutustu ihmisiin eri uskonnoista ja ideologioista. Mutta älä ripusta sun omaa identiteettiä niihin. Se on niinku... Se kasvattaa rakkautta, kun sä näet erilaisia ihmisiä. Ja kasvattaa ymmärrystä. Ja se, että sä hyväksyt erilaisia totuuksia. Meillä on paljon erilaisia ihmisiä, jotka näkee maailman hyvin eri tavalla ja joiden totuudet on hyvin erilaisia. Ja se on fine. Kyllä. Ja se on ihana tunne, kun sitä kaikkea voi katsella, kuunnella, tutkia rauhasta käsin. Kyllä. Ilman minkäänlaista niin kuin kiihkoa. Nyt ehkä viime vuosina mä olen paljon sitä, että on ihmisiä, jotka on etsinyt niin kuin vimmatusti totuutta ja rauhaa ja rakkautta vaikka New Age-piireistä. Ja tämä on nyt se oikea juttu. Ja sitten loppujen lopuksi ennemmin tai myöhemmin se ei enää riitä, koska mielelle mikään ei ikinä riitä. Sitten hypätään kristinuskoon. Ja
hypätään mihin vaan, mihin se niin kuin vastuu voidaan ulkoistaa edelleen. Siitä on kyse, vastuun ulkoistamisesta. Koska se, mihin jokainen, niin kun uskon, kun sä tarpeeksi syvälle meet, niin se menee nimenomaan itsensä rehelliseen tarkasteluun. Ja jos se on liikaa, kun sä tuut siihen pisteeseen, niin sit sä päästät siitä irti ja hyppäät seuraavaan uskontoon ja seuraavaan ja seuraavaan. Mihin sä voit ulkoistaa, ulkoistaa niin kuin sun kärsimyksen ja vastuun. Joo, kyllä. Ja tämä sama ilmiö voi näkyä siis tosi monenlaisissa jutuissa, että sä vaihdat koko ajan tekniikkaa, terapeuttia, Kyllä. jotain, sä etit jotain uutta mallia, mikä toisi sen pelastuksen. Kyllä. Ja se on loputon oravan pyörä, joka ei pysähdy ennen kuin me hypätään siitä oravan pyörästä pois. Ja se tarkoittaa pysähtymistä. Me päätetään se etsiminen. Ja joskus se voi musta, mä en tiedä miksi tämä nyt nousee tähän, mutta mä sanon tämän, kun tämä tulee. Että meillä oli se yksi jakso traumoista silloin, mutta tavallaan, että tämä voi niinku näkyä just silläkin tavalla, että se on niinku loputon se, missä me niinku aina käsitellään seuraavaa ja seuraavaa. Se pitää meidän mielen vilkkaana, Kyllä. jolloin me estetään koko ajan se pysähtyminen. Kyllä. Siellä on lupaus rauhasta horisontissa. Joo. Lupaus totuudesta, lupaus rakkaudesta. Kyllä, että kun mä teen tätä loputonta traumatyöskentelyä, niin sitten... Kyllä. Ja sitten, että se tapahtuu tuolta niin kuin... Ymmärtämättä sitä, että se traumatyöskentely luo lisää sitä. Ihan sama kuin se niin kuin etsiminen luo aina sitä, mitä me etsitään. Mä uskon, että mä hyppään vielä tästä aiheesta sen verran, koska tämä lause toi mulle niin kuin selkeästi semmoisen asian mieleen, että me varmaan, niin kuin, mä uskon, että ihmiskunnan yksi semmoisia suurimpia isoja merkittäviä virstanpylväitä, muutoksia, mikä tulee tapahtumaan seuraavien vuosikymmenten aikana, on se, että me aletaan ymmärtää se, että me niin kuin rakennetaan koko ajan isompia ja isompia hiukkaskiihdyttimiä, että me löydetään pienempiä ja pienempiä ja pienempiä molekyylejä. Me etsitään sitä alkuperäistä jumalmolekyyliä. Ja sama taas me rakennetaan isompia kaukoputkia ja muita, että me nähdään pidemmälle ja kauemmaksi ja kauemmaksi. Ja mä veikkaan, että me jossain vaiheessa ymmärretään se, että se itse etsiminen luo aina sen, mitä me etsitään. Että se on niin kuin loputon oravan pyörä. Ja kuten yksi lempilauseestani tässä elämässäni on ollut, että ja sit kaikki on siinä, ei millinkään päässä sun omassa sydämessä. Just näin. Tähän on musta niinku ehkä ihana otettaa, koska toi... Joo. Olipa ihana keskustella sun kanssa, Jussi. Tää oli jotenkin aina vaan musta tuntuu, että mitä enemmän me ollaan näitä jaksoja tehty, niin tää tuntuu aina vaan jotenkin vieläkin niin kuin ihanammalta. Joo, sama. Tässä on aina joku syvempi rauha läsnä. Kiitos siitä. Ihanasti sanottu ja kiitos myös sulle. Mä, niin kuin tiedät, niin mä rakastan keskustella sun kanssa. Oli se sitten kameran niin kuin edessä tai ilman. Joten syvästi kiitän näistä keskusteluista. Ja kiitos myös joka ikiselle ihmiselle, joka näitä katsoo ja meidän kanssa viihtyy aina pienen tovin. Kiitos ihan koko sydämestä. Ja sanotaanko loppuun vielä jotain katsojille. Mä haluaisin niin kuin kannustaa tämän uskontoteeman myötä niin kuin avaamaan portit, avaamaan sydämen ihan kaikille eri uskontojen, ihmisryhmien, värien, kansalaisuuksien edustajille. Ja niin kuin siinä on kyse rakkaudessa ja rakkaus ei jätä pois mitään eikä ketään. Ei tarvii odottaa maailman rauhaa, kun sä teet rauhan maailman kanssa sun sisällä, niin sun ympärillä on rauha. Ihanasti sanottu. Ihana loppu. Seuraavaan kertaan. Kiitos.